No niin, tässä on tämä reksikoira, joka Matutonni väitti, että ne on pelotelleet tämmöisellä koiralla, 13,5-vuotias koira. Käydäänpä kattoo, minkälainen hirmu se täältä tulee. Terve Reksi, miten se jala? Niin. Kävelläänkö me vähän? Niin. Jaksakko? Niin liikuta. Mennäänkö Matujen tykö tuonne, niin katoppa, että varo, ettei ne pelkää. Reksi! Niin, ne pelkää. Joo, joo. Niin, joo, joo. Niin, no niin justissa, joo. Joo, no niin. Mennä. Joo. No niin. Joo, uskallatko nää mennä tuonne päin? Joo. Onpa jo 13,5 vuotta Reksillä ikkä. Ei tuu kettä. No niin. Hieno koira. No niin. Tuossa on se Matujen talo, missä ne asuu, mutta sisäpuolelta näytti merkkejä ja ikkunat on vuorattu ihan mustaksi. Ettei näy. Joo, Reksi, mennäpä takaspäin. Voi. Joo.